Tervehdys. Suomi avautuu vähitellen koronarajoitusten jälkeen ja ensi maanantaina aukeavat jo ravintolatkin, jos korona suo. Tämän viikon torstaina sosiaali- ja terveysministeriön kansliapäällikkö häkellytti kansalaisia ilmoittamalla tiedotustilaisuudessa, että STM noudattaa hallituksen toimintaohjetta ja suosittaa, että kotimaassa ei matkailtaisi. Tästä tietysti hallitus heräsi, että kannattaisiko tätä ohjetta pikkuisen päivittää, nyt kun matkailupalveluitakin avataan, että ne olisi edes jonkinlaisessa synkassa. Tässä ilmainen neuvo uudeksi toimintaohjeeksi, kun kerran koronarajoitusten alkuvaiheessa korostettiin sitä, että suosikaa lähikauppoja, niin nyt voisi suosittaa, että käyttäkää kesälomallanne kotimaisia matkailupalveluita. Helsingin jättiläisterassi nousi jo uutisiin senkin takia, että elinkeinoministeri Mika Lintilä ihmetteli sitä, että miten tuomiokirkon eteen voidaan puuhata jättiläisterassia, jos samaan aikaan ei saisi käydä mökillä. Se oli tietysti pikkuinen kärjistys, mutta muuten Helsingin terassi näyttää olevan vähän niin kuin se savolainen projekti aloittamista vailla valmis, tosin helsinkiläisellä kielenkäytöllä tai uushelsinkiläisessä slangissa. Tuo savolainen sutkaus kuuluu niin, että asiasta on ääneen lausuttu yhteinen tahtotila. No, Tampereella tässä kohtaa lähetettäisiin jo kutsuja. Siis jos tamperelaiset olisivat niin hölmöjä, että tekisivät jättiläisterassin keskustorille, mitä he eivät tee, koska tamperelaisten mielestä on järkevämpää laajentaa olemassa olevia terasseja. Mitäpä tamperelaiset koronasta tietäisivät, kun siellähän on 10 kertaa vähemmän koronatapauksiakin kuin Helsingissä. Alkuviikosta julkaistiin puolueiden yhdessä teettämä perinteinen mielikuvamittaus, siis mielikuvakysely siitä, millaisia ajatuksia kansalaisilla puolueista ja hallituksesta on. Ja selvisi, että Sanna Marinin hallitus nauttii suorastaan ennen näkymätöntä suosiota ja syynä on koronakriisin hoitaminen. No nyt kun Ruotsinkin hallitus nauttii suorastaan ennennäkemätöntä suosiota ja syynä on koronakriisin hoitaminen, ja on tietysti paikallaan kysyä, että onko suomalaisissa ja ruotsalaisissa kenties jotakin eroa, kun maiden koronapolitiikka on kuitenkin täsmälleen päinvastainen, vaikka kummassakin maassa on sosiaalidemokraattinen pääministeri. Ehkä tämä hiukan muistuttaa kuitenkin urheilua, jossa puolustetaan sitä omaa, siis maata. Oli se valittu pelitaktiikka sitten aivan mikä hyvänsä. Euroopan unionin komissio rynnisti sekin viimein näille kuuluisille markkinoille, jossa jaetaan rahaa, perustamalla 750 miljardin rahaston tai miljardin euron rahaston, tai siis oikeastaan ehdottamalla sellaista rahastoa. Näinköhän se on, että tämänkin sukupolven pitää päästä kokeilemaan, että saataisiinko setelipainolla inflaatio aikaiseksi, jos ei nyt välttämättä ihan semmoista hyperinflaatiota, missä piirrellään lisää nollia seteleihin, niin edes semmoinen ihan pieni, vaikka 10%. Etätyötaisteluiden veteraanit ovat valittaneet, että jatkuva vyörytys Zoom, Teams ja Google Meet-palavereiden juoksu haudoissa käy voimille. Ja se hiukan ihmetyttää tietysti, koska etäpalaverit ovat tunnetusti tehokkaampia ja tiiviimpiä ja lyhyempiä kuin perinteiset. Ja myös matka-ajassa tai palavereiden välisessä siirtymisessä säästyy aikaa. No, mikä tähän on syynä, on tietenkin se, että jokaisessa organisaatiossa palavereiden määrää on täytynyt lisätä. Ja asialla on palaverituotanto-osasto, joka on ollut huolissaan siitä, että etäpalaverit hämärtävät palaverin tuotannon asemaa jokaisen itseään kunnioittavan organisaation ydinosaamisalueena. Palaverit kunniaan siis. Ja yhdessä asiassa hallitus tietysti laski pieleen.
olisi ne terassit voinut avata jo sunnuntaina, nimittäin jos ei heilaa helluntaina ja niin lopuksi hyviä uutisia. Maailmassa on yli 2,5 miljoonaa koronasta toipunutta ja meillä täällä Suomessakin yli 5,5 tuhatta. Pysykää siis turvassa.